Turussa on useita ulkokuntoilulaitteita eri puolilla kaupunkia ja laitekokonaisuudet vaihtelee paikasta riippuen. Osassa laitteista vastuksena hyödynnetään kuntoilijan omaa kehonpainoa ja toisissa vastusta voi säätää suuremmaksi tai pienemmäksi lisäpainojen avulla. Lisäksi monista kohteista löytyy muun muassa rekkitankoja ja hyppylaatikoita. Nämä laitteet soveltuu sekä aloittelijoille että sitten kokeneemmillekin harjoittelijoille. Ulkokuntoilulaitteella voi käydä myös ihan ohimenne, vaikka farkut jalassa tekemässä ihan muutaman liikkeen. Ei ole missään nimessä pakko rehkiä aina hikihatussa. Laitteelle voi poiketa esimerkiksi työpäivän jälkeen, lasten harrastusten aikana tai vaikka kävelylenkin lomassa. Ulkokuntoilulaitteiden käyttäminen on täysin maksutonta ja niillä voi harjoitella just itselleen sopivaan aikaan. Eli kannattaa lähteä kokeilemaan. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa kuntoilua ja liike kannattaa aina.